Joo, eli tänä vuonna, kun me olemme ruvenneet tätä tetanusohjelmaa hiukan muuttamaan, niin olemme myös uusineet jonkin verran tätä ohjeistusta haavan hoidon yhteydessä jäykkäkouristuksen ennaltaehkäisystä. Jäykkäkouristustakahan aiheuttaa tämmöinen Clostridium tetaniin bakteerin tuottama hermomyrkky. Bakteeri tai oikeastaan se itiö on yleinen maaperässä ja esimerkiksi eläinten suolistossa, ja sen takia se on yleinen erityisesti viljelymaissa, että jos eläinten lannalla lannotetaan viljelymaata, niin tätä itiö on hyvin paljon siellä. Lisäksi oikeastaan ne itiöt on hyvin köykäisiä ja hyvin säilyviä, että niitä on oikeastaan lähes kaikilla pinnoilla, mutta selvästi enemmän juuri maaperässä ja etenkin ulostekontaminoituneessa maaperässä. Bakteeri lisääntyy havettomassa tilassa, joten tartunta on todennäköinen juuri sellaisista haavoista tai vammoista, jossa on hapeton olosuhde. Eli syvistä pistohaavoista tai vammoista haavoista, joissa on paljon kuollutta kudosta ja kudostuhoa ja likaa, minkä alla tämä itiö muuttuu herkästi bakteeriksi ja alkaa tuottaa tätä myrkkyä. Ja vamma voi tosiaan olla myös varsin mitätön. Noin kolmasosassa vamma on hyvin vähäinen, että ihminen ei käytännössä mene lääkäriin sen takia kyllä. Eli nyt sitten me olemme määritelleet tarkemmin, että minkälainen on korkean tetanusriskin haava. Aikaisemmin meillä oli vain määritelmä, että on puhdas haava tai likainen haava, mutta nyt on tämmöinen korkean tetanusriskin haava. Se on tosiaan haava tai palovamma, joka vaatii kirurgista korjausta. Eli se tarkoittaa, että siinä on merkittävästi kuollutta kudosta, siinä on jotakin repaleisuutta ja tosiaan niin pahasti palaneita osia, että siellä on tämmöinen selvästi kuollutta kudosta, jota täytyy poistaa. Lisäksi haavat, joissa on vierasesine. Puremahaavat. Senkin takia, että niin siinä puremahaavassa yleensä on pistohaavat, siinä on hampaiden tekemät reijät. Ja sitten tosiaan eläinten, koiran syljessä voi olla hyvin tätä itiöä ja bakteeria. Ja muutkin likaiset pistohaavat, etenkin jos niissä on maa- tai ulostekosketus. Myös paleltumat on haavoja, joihin yleensä tulee kudostuhoa, ja sen takia siinä tämmöinen bakteeri viihtyy. Ja avomurtumat ovat myös tällaisia riskihaavoja. Lisäksi se, että haava on vanha, eli se on yli 6 tuntia, niin se lisää sitä todennäköisyyttä, että tämä itiö on siihen päässyt ja muuttunut siinä bakteeriksi ja alkanut tuottaa tätä myrkkyä. No mitä vierasesine sitten tarkoittaa? Se tarkoittaa soraa, jotain lentäneitä metallinkappaleita, isoja puusäleitä, rautatankoja, nauloja, mitä vaan, mitä voi esimerkiksi onnettomuudessa tämmöiseen haavaan jäädä, mitä sieltä ei saa pois. Ja joissain hyvin pinnallisissakin haavoissa voi olla likaa, jota on vaikea puhdistaa. Ja puremahaava on yleensä muutenkin ongelmallinen, koska sekä ihmisten että eläinten syljessä ja suussa on bakteereja, jotka voi aiheuttaa todella vaikeita tulehduksia. Ja tosiaan nämä hampaiden pistot voi olla hyvin syviä. Et puremahaava muutenkin on aina ongelmallinen. Ja lisäksi tosiaan tulehtunut haava, semmoinen, että se haava on vähän aikaa jo saanut siinä hautua, ja sitten sen haavan kanssa tullaan ensiapuun, ja siinä se on hyvin tulehtunut, se on paljon kudos- ja bakteerimassaa, joka estää hapen pääsyn siihen haavaan, ja ne on hyvin otolliset olot. Ja tosiaan paleltumissa se kuolio on oikeastaan se taas se hapeton kudosmassa. No mitkä nämä ohjeet sitten ovat? Jos on puutteellisesti rokotettu tai rokottamaton ja tulee tämmöinen korkean tetanusriskin haava, niin silloin ehdottomasti pitää antaa tämä immunoglobuliini, joka on aina tämä 250 kansainvälistä yksikköä, ja se annetaan lihakseen. Ja sitten täydennetään perussarja iän mukaisella rokotteella. Ja jos tämmöisellä rokottamattomalla tai huonosti puutteellisesti rokotetulla on puhdas haava, niin siinä nyt välttämättä sillä hetkellä sitä tetanusrokotetta ei välttämättä tarvita, mutta suositellaan, että se laitetaan nyt kuntoon tulevaisuutta varten. Mutta näissä kaikissa tapauksissa se haavan huolellinen puhdistaminen ja sen kuolleen kudoksen poistaminen on hyvin tärkeää, oikeastaan paras jäykkäkoostuksen ennaltaehkäisy.
No sitten, jos rokotukset on kunnossa, on saanut perusrokotukset ja tehosteet niin kuin on neuvottu, niin silloin, ja saa silti tämmöisen korkean tetanusriskin haavan, niin aikaisemmin suositeltiin, että vaikka rokotukset olisi kunnossa, mutta jos niistä on enemmän kuin 5 vuotta, niin annetaan tehoste. Niin nyt tätäkin on nostettu 5 vuodella, että jos rokotukset on kunnossa, mutta saa korkean tetanusriskin haavan, niin, ja on kulunut enemmän kuin 10 vuotta edellisestä, niin sitten kannattaa antaa se tehoste. Tietenkin, jos on erittäin korkean tetanusriskin haava, niin lääkäri voi suositella tätä immunoglobuliinia myös näissä tilanteissa, joissa rokotukset on kunnossa. Mutta ne on sitten ihan aina paikallisesti arvioita. Ja jos on tämmöisen tavanomaisen puhtaan haavan, niin silloin ei tarvitse tehdä toimenpiteitä, jos rokotukset on kunnossa. Ei tarvitse antaa mitään lisärokotuksia. Tällä tetanusimmunoglobuliinilla siis annetaan, se on valmista vasta-ainetta, jota annetaan eri puolille kehoa samalla, kun annetaan se rokote. Ja tosiaan sillä ajatellaan, että se saa, kun se on jo valmiiksi tehty ja sitä ei tarvitse valmistaa, niin se nopeasti pääsee kehoon, jos sinne on jo ehtinyt muodostua tätä hermomyrkkyä ja se saa sen hermomyrkyn neutralisoitua tavallaan hyvin nopeasti. Mutta se ei ole mikään pitkäaikainen keino, että tosiaan tämä määrä, mitä käytetään, niin se riittää juuri siinä, että tavallaan ne rokotteet sitten pääsee voimaan. Jos ihminen on täysin rokottamaton ja saa korkean tetanusriskin haavan, niin ne rokotteet ei oikeastaan kerkii siinä tilanteessa ollenkaan matkaa, vaan se tetanusbakteeria saa niin pitkän etumatkan, että se tauti tulee siitä huolimatta, jos rokotteita annetaan. Eli silloin tämmöisellä tetanusimmunoglobuliinilla on todella suuri merkitys. Lisäksi, koska tetanusbakteeria pystyy myös estämään mikrobilääkkeellä, niin on mahdollista myös haavahoidon yhteydessä jonkin verran torjua tätä oikein korkeata tetanusriskiä mikrobilääkkeellä. Mutta kuten me kaikki tiedetään, niin antibioottien käyttöä meidän pitäisi rajoittaa. Ja sen takia tämä rokotusohjelma on erittäin tärkeä, että ei voi kuvitella, että me sitten annetaan sen haavan tapahtumisen jälkeen mikrobilääkettä ja sillä yritetään estää tetanusbakteerin lisääntymistä. Ja lisäksi hoidon, vaikka annettaisikin antibioottikuuri, niin hoidon teho jää heikoksi, jos haavassa on vierasesineitä tai kuollutta kudosta. Mikrobilääke kyllä pahoissa tilanteissa jonkin verran epäsuorasti torjuu sitä tetanusriskiä, koska se poistaa sen sekainfektion ja sitä kudosmassaa ei muodostu sitä, kun bakteeria tuhoutuu niin paljon siinä. Toki esimerkiksi puremahaavoissa mikrobilääke voi olla tarpeen muista syistä ja se vaikuttaakin vielä sen lääkkeen valintaan, mutta lääkäri harkinta paikallisesti, kuten ennenkin, tässä ei ole mitään muutosta tässä tilanteessa. Eli kuoste tosiaan on, että haavojenkaan yhteydessä ei tarvitse antaa tehosteita alle 10 vuoden välein, jos rokotukset ovat kunnossa. Ja muistatte, että immunoglobuliini korkea riski haavossa, jos rokotukset eivät ole kunnossa, silloin se on hyvin tärkeää. Ja kannattaa tutustua tähän korkean tetanusriskin haavan määrittelyyn, että siitä jää mieleen nyt sitten vielä ehkä paremmin, että milloin tätä tetanusimmunoglobuliinia tarvitaan ja milloin on kaikkein tärkeintä selvittää, onko ne rokotukset kunnossa. Kiitos.